Ajattelin tulla jakamaan erään asiakkaani kokemuksia hoidoissani. Ensimmäisessä hoidossa työstettiin hänen oman arvon tunteeseen ja omaan arvoonsa liittyviä kysymyksiä ja se, niin kuin hyvän sallimiselle itselle myös ja suhdetta äitiin ja näin poispäin. Ja tämän hoidon jälkeen hän koki niin kuin tämmöistä virtaavaa energiaa itsessään paljon ja hän sanoi, että sen hoidon jälkeen hänellä alkoi nämä naisen nesteet myös virtaamaan. Ja nyt tässä tämänviikkoisessa hoidossa niin hän koki, että valtava valovirta, hän kylpi valtavassa valovirrassa, joka hoiti häntä. Ja hän sai valtavaa rauhaa ja siinä työstettiin syyllisyyden teemaa ja myös itsensä rakastamisen teemaa. Ja siinä näyttäytyi myös edellistä elämää, josta hän koki voimansa päästä irti ja ottaa ne opit käyttöön, mitä siinä on. Ja hän jatkaa minun hoidoissani ja käytin tässä tämmöistä shamanistista celestial healing hoitoa, eli se on lähihoito, on lähikontakti.